on yhä tärkeämmän sijaan monissa perheissä. Varsinkin nuoret viettävät tuntikausia koneen ääressä ja vanhemmat pelkäävätkin, että kosketus todelliseen elämään ja ihmissuhteisiin kärsii. Seuraava dokumentti kertoo 4 nuoresta tietokonevelhosta, jotka ovat erikoistuneet demojen tekemiseen. Mutta onko siitä loppuelämän ammatiksi? Tietokoneiden tärkein funktio tulee tulevan 10 vuoden aikana olemaan ihmisten yhdistäminen. Ja puhutaan siitä, että maailma on pienentynyt ja sitten se tapahtuu entistäkin kovempaa vauhtia. Nimenomaan tietokoneiden tärkein funktio on auttaa ihmisiä keskustelemaan. Tätä kun mitä on, se muuttoi Jos se kiottaa, niin sitten ei sitä aluksi ole tajunnut, että on kyky, vaan on alkanut vaan tekemään. Tässä on musiikissa, nyt on kiinnostunut aina, tai on ollut, mutta se on vaan lähtenyt silleen, että alkanut tekemään jotain. Sitten huomaa, että eihän se ollut Discovery-porukassa aluksi. Ne on sama juttu vähän eri puolet. Elikkä mitähän ne ottaa? Ne tekee huvin, puhtaa huvin ja pienen kilpailuhengen ja muun takia me tehdään. Okei, meillekin toi on huvia ja meille toi on haastata, en mä tee mitään hommaa ilman, että ilman saa kikseä. Mut se on duuni. Ja siinä me suhtaudutaan ehkä aika paljon vakavammin noihin juttuihin. Ja totta kai noit tehdään, me tehdään paljon enemmän by the book. Kirjan mukaan tehdään kaikki hommat. Käytetään paljon tieteellistä materiaalia ja muuta. Eri lailla, mutta samoja juttuja. Jonkun demo mä joskus näin jollain kaverilla. Se oli koodannut jotain assyllä jonkun kello-ohjelman tai jonkun. Sitten se vähän näytti, miten se toimii. Siitä se jotenkin lähti. Rupesi pyöriä enemmän kaikissa demopurkeissa enemmän kuin noissa kaikissa pelipaikoissa. No ihan kosketuskoneesi oli varmaan joskus 4-vuotiaan. Joo. Mut siis silloin tehnyt yhtään mitään suurin piirtein. Joskus 88 ollut alkanut tekemään. Silloin ties kenestä jotain. Niin kuin ei nähnyt jotain demoja epäota. Tällä hetkellä menee, niin kuin Mikko menee, nämä pojat menee ihan omassa maailmassa. Ei se paljon tangeeraa muuta kuin siinä vaiheessa, kun sitä hankkii jotain tai johonkin pitää avustaa. En mä tiedä, toisaalta sitten kuitenkin on siinä semmoinen, että itsekin lueskelee noita lehtiä ja kattelee kaikenlaista. Se on niin, ei se sillä lailla mene ohi. Koska itse tekee töitä tietokoneen kanssa. Se olisi, jos ei olisi mitään kosketusta siihen koneeseen, niin
sitten se olisi. Mutta se, mitä pojat tekee, niin mä tajua siitä yhtään mitään niin kuin teknisesti. Alunperinhän toi on... Siis mä tiedän tämän vaan, koska mulle on kerrottu. Mä en ollut itse mukana ja mulle ei ollut mitään kiinnostusta niihin aikoihin, mutta... Crackers-gruppien toiminnasta ja crackien mukana levityistä pikku kodin ja grafiikan pätkistä. Miten crack-introt, niin siitähän tämä on syntynyt. Mä luulen, että nyt kun viime aikoina tai viimeisen vuoden parin aikana media on hieman alkanut kiinnostua, semmoista, että on ollut valtalehdissä juttua ja muuta, niin aika nopeasti toiminta on aina kaivannut esille, että vaikka tämä on syvästi koetettu unohtaa. Ja mä luulen, että niin tämän polven nämä nuoret, jotka nyt aloittaa, niin niillä ei ole mitään tietoa. Niillä ei ole hajukaan, että mistä tämä on lähtenyt liikkeelle. Tietokoneella on joku alkukantainen mystinen voima, joka pistää jengin ihan kokonaiskenestä riippumatta. Panee jengin tuijottamaan monitoriin. Vaikka ei pelaiskaan, vaikka ei tekisikään mitään järkevää työtä, niin kumminkin lukuisen nuoret kykenee ihan vailla mitään tarkoitusta, vaan kunhan jotakin pientä pääsee koko ajan tekemään. Vaikuttimet on ensinnäkin koko maailma. Se on niinku ihan... Kuulee jonkun yksittäisen ääneen jostain vaikka. Sanotaan, että tuli kerran ainakin. Siinä oli joku moottori menossa varmaan paskaksi. Sieltä tuli jotain ihminen sivuääni, niin siitä sai ihan törkeä hyviä ideoita. Kerro joskus tuollekin kaverille, niin siinä tiedä, miten tuossa voi saada ideoita. Kyllä niinku saa. No koko... Kaikki ympäristö sieltä saa ihminen. Totta kai sitten tietysti kaikki muut, mitä kuuntelee. Kaikki... Mä nyt kuuntelen ihan mitä vaan, paitsi tietysti suomalaista iskelmusiikkiä, mutta se on sitä asiaa erikseen. Tuohan samanlaisia soundeja kuin keskipitkiä. Alussa se oli kyllä, että ne pelasi ihan älyttömästi silmät serillään. Mut sitten rupes tän uuden koneen myötä, joka nyt on ollut, mitäköhän se on ollut, 5-6 vuotta. Niin siinä tuli sitten semmoinen, että kun siinä on, ostettiin silloin niin kuin se, mikä oli sillä hetkellä suhtkoht hyvä. Niin sen mukaan tuli sitten semmoinen, että Mikko kiinnostui kaikesta, mitä kaikkea sillä voi tehdä.
Ja mä, se aina sanoi, kun mäkin olen paljon matkustellut, niin tuollut tuolta jostain maailmalta, että no mitäs kirjallisuutta nyt tarvittaisiin. Ja mieleenpainuvin oli silloin kerran oli semmoinen joku 4 vuotta sitten, kun piti tuoda semmoinen kirja, missä vaan puhuttiin, että mitä saada enemmän irti monitorista. Se oli tuommoinen 5 senttiä paksu lopussa, että sitä niin kuin ei ihmiset ymmärrä semmoista, että mitä se on, mutta mä oon vaan sanonut, että ehkä siitä on jotain hyötyä ja ihan selvästi on. Ja nälkä kasvaa koko ajan. Kerron mä tein yhden efektiin, kun katsoin ulos ikkunasta ja huomasin siinä lasissa semmoisen pienen virheen. Sitten katsoin sitä läheltä. Tein samanlaisen. Se on ehkä mulle semmoinen, missä pystyy yrittää tehdä parempaa kuin muut on tehnyt tai keksii uutta. Mitä mä nyt oon tehnyt viime ehkä puolen vuoden tai vuoden ajan, niin on ollut yhden tällaisen virtuaalimaailman rakentamista peliin. Tai rakennettu, tehty peliä, mutta aika suuri juttu on ollut visualisoida tällaista maailmaa. Ja käytännössä meillä on, tai mulla itselleen hirveät määrät koodia tehtävänä, niin me otetaan paljon projekteja. Otetaan paljon projekteja ja yritetään selvitä niistä kaikista. Ja käytännössä me joudun koodaa niin nopeita tahtia vaan kuin ikinä kykenee ja se painottuu tällä alalla, tai kun alalla on noin deadlineit on sillä lailla, että on tulee deadline, niin voi olla, että viikkoon. Sitten ennen ei mennä kotiin ja nukutaan duunissa, jos nukutaan ja syödään, tilataan pizzaa lähivitseriasta. Sen jälkeen jätkät hätä siinä kattoo kelloa ja niin nopeasti kuin pystyy tekemään meidän graafikko. Graafikko vääntää Photoshopia ja me naputetaan sormet verille. Se on nimenomaan deadline, vaan jos jonkinkin deadline jälkeen tulee, monesti tulee suvantovaiheeseen, eikä tehdä muuta kuin pyöritellään vähän aikaa peukkuja ja pidetään lomaa ja muuta. Mutta nyt paha homma, kun on monta projektia päällä yhtä aikaa, mikä voi hyvin sattua, mikäli ryhtyy ihan yksityisyrittäjäksi niin kuin me. Ja sulla on monta projektia, jotta deadline menee ristiin ja päällekkäin, jolloin sulla voi olla pitkiä summia, jotka käy sekä henkisesti että fyysisesti aika rankoiksi. Aloo, miten se räpälät? Joo, mä haluan sen, olis sä tehnyt yhtään sen superdarkkubiisi. No, heitä modemi vastaan, mä soitan. Tai soita mulle ja pistä tulee. Olenkin, että on ollut viime aikoina jostain, sanotaan ehkä jostain vuodesta 95. On ollut jonkinlainen suunnannäyttäjä. Me ollaan tehty aina vähän omaa juttua. Muut on vetänyt sitä omaa linjaa ja me ollaan tehty mitä meitä huvittaa. Se on vähän semmoista, että joku tekee jonkun poikkeavan demon. Ja sen jälkeen kaikki alkaa tekee samanlaisia kuin se yksi, kunnes taas joku toinen tekee poikkeavan demon. Ja sitten kaikki alkaa tekee samanlaisia kuin se. Et yleensä kenestä puuttuu se originaalisuus, mikä on ehkä tärkein. Aha. Tuo superdarttori kuitenkin vähän ottaa panosta. Niin, sitä voisi alkaa tekemään nyt. Heität sä tuon, onks jotain diskiä? Ilmasta mainosta. Mitä? Onks jotain diskiä? No, on tossa jotain diskiä, kun mä en tiedä toimii. Sillä voisi vähän tsekkaa, mitä mulla on himassa. Ensin esimerkiksi Lassi tai joku tekee jonkun biisin. Ja sitten mä teen jotain efektejä ja Iiro piirtää muutaman kuvan. Ja sitten niitä. Muutama päivä valvotaan putkeja ja koitetaan laittaa kaikki yhteen jotenkin fiksusti. Yleensä ei ole välttämättä niin kuin, ei ole mitään tarkkaa suunnitelmaa, että se menee sitten ihan spontaanisti koko homma. Niitä on tullut tehtyä sen verran. Joo, saa jatkaa kyllä tälläkin eteenpäin, mutta samaan aikaan pitää jossain vaiheessa tässä hankkia joku alaan liittyvä ammatti. Että on joku sitten, että jos niin kuin putoo kyydistä, niin sitten on joku mihin tarttuu. Sitä tässä on vähän mietitty, että Mikko nyt tämän ensimmäisen vuoden ylioppilastulon jälkeen niin tekee mitä tekee näitä juttuja. Ja sitten sen jälkeen katsotaan ensi keväänä, että mitä. Ja voi olla, että nyt jo syksylläkin, jos löytyy semmoinen hyvä, kiva paikka, missä opiskella jotain alaan liittyvää. Vaikka yksittäisiä kursseja tai
tämmösiä. Sitä vaan, että sieltä löytyy sit se monitaituruus. Kerran se on tänä päivänä kuitenkin, että tää on yksi ja sitten voi olla joku toinen, mitä voi siinä sivussa laajentaa sinne suuntaan. Skene on kumminkin kouluttanut. Täällä nyt on pieni maa. Niin tavallaan lahjakkaita yksilöitä, jotka mä luulen, että saattais muuten olla vähän tällaisia, että uppoutuu vaan omiin oloihin. Tää on tavallaan tuonut sosiaalisen ympäristön tyypeille ja ehkä myöskin näiden omien julkaisujen ja muiden demojen kautta mahdollistaa, mikäli on kiinnostusta tälle alalle, niin, tai ylipäätään tietokonegrafiikan, tietokonemusiikin, tietokonepelien alalle, niin ponnahduslauta. Mä luulen, että skenellä on paljon tarjottavaa nimenomaan tällä puolella. Se tuo asioita, se tuo taidetta. Se on vahva oma taiteen lajinsa. Noitahan koulutetaan datanomeja ja tietotekniikan ylioppilaita ja muita. Niitähän koulutetaan tekemään järjestelmäsuunnittelua ja kaikkea sellaista duunia, mitä tarvitaan pankkeihin, vakuutusyhtiöihin, kaikkeen muuhun. Tyllisiä isoja tietokantajuttuja. Sanotaan, että mä teen itse niin kauan kuin mä voin valita omassa duunissa, mitä mä teen. Mä teen miljoona kertaa mieluummin tällaista skeneen liittyvää hommaa, eli just koodikikkailuja ja kauniin grafiikan pyörittelyä ja muuta, kun että mä ryhdyn rakentamaan jonkun vakuutusyhtiön tietokantaa ja palkanmaksurekisteriä. Varmaan kuka tahansa vanhempi pitää ajan hukkana sitä, että joku poika istuu suurimman osa vuorokaudesta jonkun tietokoneen ääressä vähän näpyttää. Se nyt kenenkään mielestä varmaan voi näyttää järkevältä tolleen suhtaa asiaa perät. Kyllä siellä tajua, olen näyttänyt kaikkia. Mä näyttäisin sen hyvän harrastuksen ja muut. Mutta se vie vähän liikaa aikaa. Niin se kyllä onkin välillä. Innostuu, niin no se on ihan. Ei välttämättä kaikki ymmärrä, miksi innostuu tekee jotain. On siinä aina huoli. Ei haluaisi, että tapahtuisi mitään negatiivista, joka sitten toppaisi. Siinä mielessä tulee myös se, että pitää niinku rinnalla kuitenkin sit hankkia ammatti. Et jos tulee joku semmoinen, että tässä tämä homma niinku kuluttaa liikaa, tulee semmoinen, niin sitten olisi mihin nojata sen jälkeen, tai vaikka samanaikaisesti. Eihän sen estä sitä. Kyllä mä nyt ilmankin pärjäisin, niin on aina muuta tekemistä. Ehkä luultavasti, jos mä en olisi skenessä, niin mä tekisin sitten ihan muuten vaan musiikkiin. Mulla on aika montakin suunnitelmaa, mitä tässä voisi tehdä. Yksi on tietysti se vakio homma, että mennään opiskelemaan jonnekin, kunhan tässä lukion saisi käytiin loppuun. Tai sitten toinen on, että no, joko pelejä, tai sitten sanotaan musiikkibisnekseen. Se vähän riippuu siitä, että skenessä saattaa pärjää rahallisesti sille, että sitten pystyy tekemään töitä ihan sillä. Mutta sehän voitaisiin periaatteessa käsittää yhtenä taiteen alana, niin jos siihen saisi kaikki apurahoja sun muita. Kyllähän jotkut taiteilijatkin pärjää, jos on vaan tarpeeksi hyvä, jos myy. Siellä olisi normaali amerikkalainen kaveri, joka ensin niin kuin oli innostunut, että hän saa puhua jomman vanhemman kanssa ja kommunikointi sujuu ja näin. Ja sitten hän kehui Mikkoa. Aivan niin kuin olin ihan putos selälleni, että mistä tämmöinen nyt, vaikka mä tiennyt, että se on niin kuin hyvin pärjännyt ja hoitanut näitä asioita. Ja oli hyvin semmoinen positiivinen. Isä, kun mä tulin kotiin, se oli ihan silleen. Mitä? En mä oon tiennyt, että sä oot näin hyvä jossain asiassa. Ihmeellistä. No oli se nyt musta silleen ihan kiva, että sekin oli nyt jonkun verran kuitenkin kiinnostunut tästä. Sitä oli vähän sillä lailla, että jaa, sieltä asti tiedetään. Ja pojat on ollut hyvin hiljaa. Sillä, että ei ne niin kuin, ne vaan tulee ja sitten sanoo, että me ollaan vähän voitettu jotain. Ja
sitten taas jatkaa sitä puurtamista ja sitten välillä tulee, kun tulee tämä assembly, niin taas niin tulee joku ranskalainen meillekin asumaan vähäksi aikaa ja vaan vähän niin kuin, että pojat taas tekee. Että ei se, se on jotenkin semmoinen niin kuin, ei sitä niin kuin sillä lailla tajua, kuinka hyviä ne on sitten. Monet varmaan kokeilee ehkä jotakin, lähtee johonkin ehkä peliprojektiin tai muuhun mukaan ja huomaa, kuinka tappoduunia toi on. Ja oikein ne menee yliopistolle tai polille tai jonnekin muualle. Ja sitten tulee lääkäreitä ja lakimiehiä ja äidinkielen opettajia ja ihan mitä vaan. Että mä en näe hirveän vahvaa korrelaatiota sen välillä, että kenen väki menisi tietotekniikan alalle. Toi on harraste. Ja mäkin olisin mielelläni pitänyt on koneet pelkkänä harrasteena, mutta hajaudunpa tälle alalle. Taas huomaa, kun on ollut jossain viikon pois tekemättä yhtään mitään suurin piirtein. Kuuntelut musiikkia ja koskemattakaan mihinkään tietokoneeseen, niin alkaa taas tuntua joltain. Siihen turtuu hyvin nopeasti, niin kuin mihin tahansa. Sanotaan, että sä teet mitä tahansa teet pitkään, niin ei se enää tunnu mieltä. Skenepuolella mä ymmärrän, että tuossa on paljon enemmän, tavallaan paljon enemmän järkeä olla koukussa siihen tietokoneen. Se on siinä työväline, se on esitysväline. Se on vähän niin kuin elokuvien tekijöille elokuvakamera ja valkokangas yhtä aikaa.
joka tapauksessa nukisukupolvet tulee olemaan kaikki melkein jollain tavalla kiinni tässä, jopa koulun kautta. Siinä tulee joku tällainen kyllästymispiste kuitenkin, että jossa ihmiset itse rupeaa ajattelemaan ja pitäisikin ajatella, ettei kaikkea. Sehän on vain apuneuvo, apukeino helpottaa työtä ja ei siitä pitää niin kuin ottaa, ei se ole mikään Jumala. Jumalat on ihan muualla. Niin, kyllä se nyt tietty auttaa ihan huomattavasti, että aina kun saa nopeamman koneen, niin totta kai sillä pystyy tekemään vaikka mitä. En mä usko, että sinänsä olisi tulevaisuutta jonain tällaisen usko. Kuitenkin, niin kuin huomasin, että alussa oli paljon innokkaammin jakso kehittää kaikkea tuolla. Nytkin on vähän hiipunut tää into silleen, että ei se, en mä usko, että jaksaisi kovin pitkään. Kun enää keksii mitään uutta.